Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarski, oikein paljon tervetuloa Mario 8 Deluxen pariin. Ja tällä kertaa jätin nettikisat sanan pois tästä videosta, koska meikäläisen netti ei toimi. Ja koska nyt olen täällä toisessa kodissani kuvaamassa tällä hetkellä, niin tämä internetti ei anna minun osallistua online-playhin, eli se netti ei sovellu siihen online-playin pelaamiseen, niin voi räkä. Niin, meikäläisellä oli semmoinen fiilis, että nyt ajetaan Mario Karttia, niin mun on pakko ajaa Mario Karttia. Ja meikäläinen kuvaa tätä sessiosta nyt uudestaan, koska meikäläisen Audacity kaatui kesken session. Niin meikäläinen haluaa nyt taas nopeasti aloittaa alusta, koska mä en rekordata jo 9 minuuttia talteen tästä. Mutta mä voin käyttää sitä mun tulevana Outro-footagena tälle sarjalle. Ja kun minä käytän nyt Outroilla omaa footagea myöskin, mitä varmaan olette huomannut. Ajetaan minulla tällä kertaa. Minulla löytyy Buggy Buddy, Normal Blue ja Wattle Wingi. Ja tällä setupilla mennään. 200cc Grand Prix, no teams. Normal esineet, Hard CPU, All Vehicles, Random ja 8 kilpailua. Eiköhän lähdetä matkaan. Täytyy muistaa, että 10 minuuttia tästä videosta täytyy ottaa pois tämän videon editoinnin yhteydessä. Niin niin. Ei pidä unohtaa. Ensimmäisenä on Sherbet Land GameCube Nintendolta. Ja ajamme tänään 200 kuutiossa, koska meikäläinen on päässyt ajamaan kertaakaan nettikisasarjossa vielä 200 kuutiota, mutta valitettavasti mä oon ajamaan sitä tämmösiä normitietokoneita vastaan. Jotenkin mulle tulee Dashin Mario Kartin sarja tästä mieleen, kun hän aina joskus tekee Mario Kartin videoita, ajaa 4 kisaa ja sitten tuppaa joko A voittamaan tai häviämään ja kohtaa Donkey Beach Assin ja kaikki semmoisen hauska, mitä Dash on saanut Mario Kartin videoillaan aikaiseksi. Niin meikäläinen ajaa tänään vähän 200 kuutiosta, ajetaan 8 kisaa, koska normaalisti ei tarvi odottaa niin pitkään netin takia. Ja meikäläisen lähellä on koira. Terve koira, tulit videolle. Voitko mennä muualle, please? Tahtoisin olla rauhassa. Ja rauhassa kaikilta muulta häksiltä, mitä tämä peli minulle nyt tuo. Kiitos koira, menit pois. Et sinä nyt ulos vielä mene. En voi päästää sinua kun vasta kisan päätyttyä. Miksi minä en voi keskittyä kun puhun koiralle? Minä puhun koiralle, niin minulta menee keskittymiskyky. Pääsit ihan kohta. Odota. Älä tule tähän minua, älä tule nuolemaan. Ei, koira käy päälläni, niin auttakaa minua. Help me. Koira pääsi videolle. Kohta koirat, koska täällä on 2 koiraa. Ja minusta tuntuu, että he valtaavat minun. Kohta he ovat kimpussani, enkä minä voi enää kuvata tätä videota. Ja Inkling Girl näyttää voittavan tämän, mutta minä pääsen vielä maaliin, mikäli koirat eivät tule estämään minua. Nyt pitää olla varovainen. Nyt pitää päästä. Jes! Onnistuin! Nyt minä menen päästämään hurrat pihalle. No niin, jatketaan. Päästimme koirat sisään. Koirat ulos! Ei sisään. Koirat menivät haukkumaan pihalle. Toivottavasti se ei kuulu tänne. Valitettavasti taitaa kuulla, mutta minä puhu sitten kovempaa. Saikai Fallsissa. Tosiaankin, kun katsotte tätä, niin on perjantai ja 12. päivä tammikuuta. Niin kaikki videot tämän viikon jälkeen sisältää semmosia jaksoja, missä meikäläinen on vähän kippeenä. Meikäläisellä on ollut tässä vuodenvaihteen alussa pieni semmonen, tuli semmonen kuume. Ja sen kautta tuli myöskin tosi paha yskä, joten meikäläisen ääni oli sen takia nyt vähän huonona. Ja tälläkin hetkellä meikäläisellä on yskä, että tämä pitkän ajan puhuminen saattaa laukaista yskäreaktio, mutta minun täytyy sitten yskiä pois. Ja onneksi minä osaan editoida videoita. Toivottavasti koirien haukkunta ei kauheasti tule tähän videolle, koska se ei olisi toivottavaa minun kannaltani. Kaikki häiriötekijä on vaan pahasta. Viimeisestä häiriötekijästä joku pisti nokkinsa, pisti peukun alas. Mutta
tuota. Suurimpia häiriötekijöitä just on täällä toisessa kodissa on just koirat, jos ne sattuu mylyämään. Mutta ei ne kauheasti mylyä, mutta silloin kun ne tahtoo pihalle, joskus pihalta löytyy jotain hauskaa sieltä takapihalta, niin sitten lähtee oikein villistä naapurin koiria varmaan. Ja sitten meikäläisen omassa kodissa niin on tässä itse asiassa, kun tämä video julkaistaan, niin 2 päivän kuluttua tämä kyseinen pikkusiskoni, joka on nuorin perheessä, niin täyttää 1 vuoden. Niin pian 1-vuotias pikkusiskoni huutamiset ja rääkymiset kuuluvat myöskin pahasti videoihin, niin yritän niitä tehdä silloin, kun hän on hiljainen tai silloin, kun hän on hiljaksiin tai jotain vastaavaa, mutta kun hänen kasvuikänsä on lähtenyt käyntiin, niin en usko, että hän hiljaa tulee olemaan millään tavalla. Että näitä häiriötekijöitä saatte vielä sitten kärsiä mun vielä sen koko elämäni ajan niin kauan, kunnes mä muutan omaan kämppääni kuvaamaan videoita, jossa mä saan olla sitten rauhassa. Sitten taas milloin mä muutan, niin se on toinen asia. Sitten kun mä joudun muuttaa, niin mä kerron sen teille. Ei murehdita sitä, vaan keskitytään muihin juttuihin. Tosiaankin tässä nytten, kun meikään kuvaani niin on vieläkin ensimmäinen viikko, niin oikeastaan nyt on sunnuntai 7. päivä, kun meikään kuvaa tätä, niin ensimmäinen viikko, mulla on vähän sanottavaa siitä, että se on mennyt mun mielestä oikein hyvin, että niin kun jokainen sarja sai vähän tykkäyksiä ja vähän jotkut sai vähän enemmän ja jotkut oikein tykästyi näkemäänsä, eli esimerkiksi X4:een tai Odysseyhin ehkä enemmän, että mä sanoisin, että tän niin kun ensimmäisen viikon ehkä kohokohti oli varmaan se, kun mä latasin ekan Odysseyn, koska Odyssey siis uusi Mario-peli ja Nintendo Switchin peli ja kaikki suomalaiset välttämättä tahtoo sitä katsoa, niin se on ehkä Treddaavin videosarja tällä hetkellä mun kanavalla. Niin kun Pokemonin lisäksi, mikä on mun pääkontentin lähde. Feilasin. Ja feilaan nyt pahasti, kun tulee 1. lähetti. Sieltä se tuli hitaasti, mutta varmasti jahtasi arskaa. Jahtasi minut kiinni. Jahtasi meikäläisen kiinni. Tulee varmaan, tämän videon varmaan hulvattomin hetki on varmaan se, kun koira tuli nuolemaan minua toisen kierroksen loppupäässä. Niin minun keskittymiskykyni herpaantui, koska koirat. Lutuset koirani, älkää tulko minun tielläni enää koskaan. Oi suaskelis. Pahoittelen tuolla. Vähän pitää antaa yskästä, koska meikäläisen ääni pettää muuten. Ja sit mä kuulostan noitaakalta. Että juuri mä kuulostan nytkin varmaan ihan todella hirveältä näin niin kun puhun videolle ja niin on se kauheeta. Ja nyt halutaan jo sisällekin, juu. 3, 2, 1 ja huono lähtö. Voi vitsi, kiitti koirat, oikeesti. Te halusitte sisällä jo, ette kestänyt 2 kisaa. Come on! Nyt te on kivaa. Lumiukkokin. Tämä meni hyvin. Thanks doggies. Ja olette todellakin ihmisen parhaat ystävät. Todellakin olette. No, antaa olla. Ui, kamala. Täällä on talvi ja meikäläistä yksi yskittää. Sopiva maisema. Nyt on joulufiilis, mutta joulu meni jo. Toivottavasti kaikki sai joululahjaksi Nintendo Switchin ja Mario Kartin ja Super Mario Odyssey. Niin löytyy sitten similariteetteja meikäläisen kanssa, että löytyy. Itse asiassa ne on ainoat fyysiset pelit tällä hetkellä meikäläisessä Switchillä, eli Deluxe, Odyssey ja sitten löytyy Mighty Gunvolt Burst, että ne on ainoat pelit, mitä mulla on Switchillä. Et tänä vuonna pitäisi hankkia katetta tälle Nintendo Switchille, mikäli hyviä pelejä julkaistaan. Mä en oo kaikkien Nintendon pelien perään esimerkiksi. Mä en omista yhtään fyysistä kirpyä. Omistan Yoshi-peleistä vain niin kun tuon Wally Worldin. Sitten
Zeldoja omistan ainoastaan Wind Wakerin. Kohta pitäisi Breath of the Wildikin hankkia. Heti kun löytyy halvemmalla, joko AVUlle tai sitten tuota Switchille, mutta halvempana tahtoisin ehdottomasti. Halvempana ehdottomasti, niin se on kivempi sitten hankkia. Mä oon voittanut kaikki kisat. Toivottavasti nyt joku tosi paha huono on niskee tässä puolen kisan kohdalla. Nyt kun ollaan hoidettu Serpentlandi, Animal Crossingi, Shy Guy Force ja tuo, niin tämä Wildwoods. Ja nyt on Super Bell Subway. Subway Eat Fresh. Täytyy muuten syödä tämän jälkeen. Nälkä mua alkaa kohta karmimaan miestä. Nälkäisenä ja kipeänä ei saisi ajaa, mutta minä nyt ajan. Minä nyt teen nämä kaikki asiat. Jee, maailman paras oikorehti oli tuossa. Ja ero kavennettiin huimasti. Mikä se on kartta päällä muuten? En oo huomannut laittaa sitä pois, mutta antaa se olla siellä. Tiedän ainakin missä kaikki kulkee. Milloin tulee ykkösen lähetti, mutta en mä varmaan kiinnitä huomiot siihen, koska mun pitää ajaa ja puhua samaan aikaan, niin onnistuuko se arskalta? Katsotaan, niin näemme. Ei se onnistu, kun ei pysty tuota super mini turboa pitämäänkään. Uii! Kasuaali marjotti kivaa ja junan alle jäätiin. Nyt on liikenne musiikki. Nyt musiikkiparkkiin haluavat ihmiset eivät pääse enää ajoissa paikalle ja missaavat pomppivien nuottien esityksen. Meikänään pitää vaan dominanssia yllä. Nää on hard CPU, niiden pitäis tuota pistää minulle hanttiin. Okei, sitä mä, nyt mä kerjäsin. Mut ei käynyt mitään. Juna, missä sä olet? Siellä se on juna. Siellä on juna ja sieltä tulee ykkösen lähetti. Kappas! Missä sitä oltiin? Hahaha! Minulla oli henkivakuutus onneksi mukana täällä autossa, että sain käyttää sen. Saadaanko tänään 130 pistettä? Et voitetaanko kaikki kisat? Meikä on ajanut Mario Kartia taas pitkään aikaan, kun meikä on tehnyt paljon paljon muuta. Viime kerran, kun mä pelasin Mario Kartia, se oli tuota kotiutumisen jälkeen, muistaakseni, pelasin Mario Kartia viimeksi, ja se oli muistaakseni se nettikisasessio. Mut siinäkään mä en päässyt live-äänittämään, mut nyt mä live-äänitän, jee! Nyt näitä 200 kuutioset saa tän videon näyttämään aika lyhyeltä. Nyt tää video tulee olemaan varmaan alle vartin pituinen. Nyt on kuudes kisa, että tässä on vielä kaksi, että tästä tulee hyvin 20 minuuttinen, mikä on mun toiveroja nykyisille videoille. Et 20 pyritään. Ui, nyt mennään täältä. Ui. Jee. Yeah. Loistavaa, mikä. Mitä ajamisen taitoa arskalta. En ole yhtään hyvä tässä pelissä. Ei oo kompetitiivinen Mario Kart, nyt meikäläisen purenut yhtään tässä vähän aikaa. Ehkä se, että tota noin niin, tän pelin ohjaimet on niin, kontrollit on niin erilaiset, tää kääntyvyys, kääntyvyyden suorittaminen tässä pelissä on niin erilaista mun sormille, että tuntuu omituiselta ajaa tätä peliä Combative Markan mielessä. Ja moni varmaan semmonen kunnon Markartti Competitive Player varmaan jätti tämän pelin ostamatta juuri siksi, että heidän rakas mekaniikkansa Fire Hopping on poistettu. Ja mulle se oli ihan se ja sama, koska päästi aloittamaan puhtaalta pöydältä vielä kahdella eri kuutioisella, nimittäin 150cc timetrialit ja 200cc timetrialit. Että musta se 200cc timetrial on se just se kiinnostavin juttu, minkä takia Deluxe viehätti mä, plus sitten uudet hahmot ja nämä battle-kentät. Tosiaankin, jos nettikisoihin ei päästä ja mä haluan tehdä Mario Kartia, niin sit me mennään ajamaan joko 200 kuutioisia random-kisoja niinku täitä, tai sitten mä pyydän jonkun mun mukaani ajamaan näitä samoja mitä nyt ajan, tai sit me tehdään battleja
ja se on oltava kaverin kanssa. Niin tuota, se on ainoa vaihtoehto, mitä mä keksin, jos ei nettikisaa pystytä suorittamaan, mutta kyllä mä nyt uskon, että me pärjätään tuota noin niin. Pärjäämme sillä, että vältytään tämmöisiltä internettiongelmilta. Mutta tosiaankin meikäläistä estää juuri Mario Kartin kuvaaminen sen takia, koska Switchin sijainti meidän kotipaikassa on semmoinen paikka, missä yleensä on paljon hälyä, koska se on avoin tila. Se on niin kuin meidän toinen, se on meidän talossa kaksi olkkaria, niin siinä toisessa olkkarissa katsotaan, siellä siis koko perhe katsoo siellä, tai siis me periaatteessa vanhemmat vaan katsoo siellä telkkaria. Sitten se toinen olkkari on periaatteessa meidän, mutta me ei katsota siellä ikinä telkkaria, me vaan pelataan siellä. Sitten siellä käy muut perheenjäsenet pelaamassa, meikä sen pikkusiskot, ja siellä joskus sitten meikä sen nuorin pikkusisko, tämä joka täyttää nyt kohta 1 vuotta, niin hän yleensä leikkii siellä kanssa silloin, jos joku muu esimerkiksi meikän äiti esimerkiksi pelaa siellä, kyllä meikäläisen äiti pelaa haittaakse, pelailee vähän väliin kun ehtii, siellä on mölyä, ja meikäläinen ei voi kuvata siellä. Meikäläisen perheen pikkusisko tuppaa yleensä myöskin katsomaan meikäläisen pelaamista, niin meikäläinen täytyy pakottaa hänen olemaan hiljaa, koska mä en halua, että kukaan ulkopuolen tulee möläyttämään mun videolle jotain nauruääniä tai jotain vastaavaa, jos mä sanon jotain hauskaa. Joten sitä yritän välttää, se vähän syö mun mahdollisuuksia kuvata näitä Mario Kartteja, mutta eipä hätää, kyllä minä aina spotin löydän, missä kuvata. Silloin kun multa löytyy joku spotti, missä kaikki on lähtenyt talosta, niin mä otan vehkeet ja setuppaan delukseen ja minä olen valmis kuvaamaan. Siirrytään viimeiseen kilpailuun. Onko mä ottamassa tänään sen 120 pistettä 8 kilpailusta? Se on Don't Plains 3. Mä näin vision, kun mä tätä sessiota meinasin kuvata, että mä päätyisin Don't Plainsille. Ja mä päädyinkin. Loistavaa. Ehkä nämä radat on ollut helppoja mulle, tai sit mä oon vaan ylivoimainen Mario Kartin kuski. Mä taidan olla vaan ylivoimainen. Onkohan tässä mitään hauskaa näissä videoissa, kun mä oon niin ylivoimainen? Silloin kun mä saan pahasti turpaa, niin se tässä hauskaa onkin. Varmaan tämän videon hauskin kohta oli, kun koirat tuli nuolemaan mua kasvoille, kun ne halus pihalle. Ne vaan tuli röyhkeästi tähän nää meikän viereen, rupes nuolemaan minua kasvoille ja tulivat. Työsivät päätä minun enää eteen ja en oo nähny yhtään mitään. Oi! Nyt minulta löytyy haastaja! Kaksikin. Jaa! Hyökkäys Nurmelta. Minä osuin johonkin. Ja sit se oli toi. Toi Toudi. Varokaa myyriä. Varokaa pommia! Varokaa tähteä! Varokaa tähteä! Ja varokaa vaan Luigia. Oho! Minulla on yllätys. Teille kaikille. Sieltä se tulee se ykkösen lähetti. Ei käy. Mä viputan pommin! Ei! Toudi, no! Mitä minun voittoni vietiin? Miksi? Yritin suojella kärkipaikkani pommilla. Epäonnistuin. 120 pistettä. I failed. No! Kohtaus! Auttakaa! Mut mä voitin. Hektinen viimeinen kilpailu Donald Bless, mutta minä sain 117 pistettä eikä 120. Kyllä mä nyt feilasin. Mä yritin puolustaa mun kärkiä, mun piti pudottaa se pommi, jos olisi jäänyt siihen, mut sit tuli vaan vesiliirto ja mut vietiin kauemmaksi mun voitto. Sinä, multa vietiin voitto. Itken. Mutta se oli tämänkertainen ei nettikilpailu Mario Kartti video, mutta mulla oli hauskaa. Oli hauskaa ja kohta meikäläisestä tulee taas joku yskäkohtaus. En osaa enää puhua. Arg.
ensi kerralla mä toivon, että päästään nettiin. Ja mä toivoisin, että silloin kaikki olisi hyvin. Että mun tarvii edes jälkiäänittää sitä. Koska mä en tahdo jälkiäänittää Markartti. Mä haluan liven ajan Markartti. Se on kivempaa. Vaikka sitten jälkeenpäin niin kun jälkiselostukset tulee varmaan enemmän sanomista. Ja vähemmän semmosia hiljaisempia hetkiä, kun yrittää keskittyä ajamiseen. Mutta meikäläinen lopettelee tällä kertaa tähän. Ensi viikolla tosin kaikki videot on vähän semmoisia, että meikä se ääni on huonoja yskimistä, mitä tässä nyt on. Esiintyy, mutta koittakaa selvitä siitä viikosta. Toivottavasti meikäläinen parantuu näistä shanghaijauksista. Ja voidaan sitten jatkossa jatkaa videota sillä, että ei ole minkälaisia kipeyksiä sun muita. Joten me nähdään seuraavassa Markartti-nettikisajaksossa tai Markartti-videossa. Milloin ikinä nähdäänkään. Se on minun puolestani. Morjens!